Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuosta on haastateltu näitä räistyviä meppejä. Yksi oli Osemistoliiton ja sitten Kepun ja, ja sitten Vihreiden. Mutta mä menen nyt niihin haastatteluihin. Niitä on muun muassa Ilta-Sanomissa, niin voitte lukea. Mutta puhutaan vähän niin kuin, kun se on minusta, mitä he puhuvat, on tietysti osittain heidän omaa propagandaansa, että he yrittävät... Esittää itsensä mahdollisimman tärkeinä ja, ja ylipäänsä sen EU:n roolin tietysti kun he ovat siellä olleet meppeinä. Mutta tämä asia, mikä näissäkin tietysti tulee esille, mutta että ylipäänsä siellä Euroopan unionin meppinä kun toimii, niin kyllä se on tärkeintä, että minkälaiseen viiteryhmään sitten liittyy kun yksinäinen meppi siellä ei paljon mitään voi todellakaan saada aikaan, ellei hän ole jossain komissaarina tai jossakin sellaisessa puheenjohtajana jossain keskeisessä elimessä tai jossakin keskeisessä valmisteluelimessä. Silloin hänellä voi olla enemmänkin painoarvoa. Mutta se on, kun on noinkin iso organisaatio kuin europarlamentti, niin se, että siellä oikeasti saa aikaan tavallinen meppi, se vaatii tosiaan melkoista aktiivisuutta ja sitä, että ryhmittyy jonkun ryhmän taakse, jolla on vaikutusvaltaa. Ja sitä varten sitten nämä eri ryhmät sitten, tai eri ryhmiin sitten siellä suomalaisetkin mepit kuuluu. Ongelma on vaan se, että monet näistä ryhmistä on vaikea niin kuin mieltää, kun ne on vähän eri tyylisiä kuin sitten joissakin asioissa. Niillä on eri kanta kuin sitten vaikka jos suomenlaisia puolueita ajatellaan. Ja Suomi on tietysti pieni maa ja näin ollen niin se meidän vaikutusvalta ei voi perustua johonkin äänestysjuttuihin, ellei nyt sitten ole ihan tiukka äänestys, vaan se voi perustua vain siihen, että suomalainen meppi voi vaikuttaa sen oman ryhmänsä sisällä, tai tosiaan kohota johonkin sellaiseen asemaan, jossa voi valmistella jotain lakiasioita, tehdä jotakin pohjatyötä. Eli tämmöiset asiat on siellä tärkeitä. Ja sen takia on vähän omituista, että meille ei niin käsitellä ollenkaan näitä meidän meppejä, sillä tavalla, että kenellä olisi niin kuin sanotaanko potentiaalisesti, koska se on tämmöistä työntekoa enemmänkin istumista kokouksissa, niin kenellä olisi semmoista potentiaalista pätevyyttä nousta siellä johonkin tehtäviin ja ylipäänsä hallita niitä monimutkaisia asioita. Sinne ei kannata lähettää vaan jotain, joka menee sinne istumaan, vaan pitäisi saada semmoisia aktiivisia ihmisiä, joilla on tietty ammattitaito ja ennen kaikkea kielitaito. Kyllä se kielitaito on keskeinen asia. Että nyt ainakin englanti pitää hallita tosi hyvin. Ja sitten tietysti sellainen henkilö, joka osaa valita myöskin niitä avustajia, että koska yksin ei varmasti pysty asioiden niin kuin mukana pysymään tietämään kaikkia yksityiskohtia. Ylipäänsä se on tietysti sellaista, että helposti nämä mepit sitten uupuu ja jättää selvittämättä ne asiat ja äänestää vaan oman ryhmänsä mukaan. Sekin on se huonompi vaihtoehto. Mutta kohta ei tässä kun pari viikkoa on nämä Euroopan unionin äh, tuota, äh, ehdokasvaalit ja aika vähän on mainoksia ollut ja Tuossa, kun on katsonut niin, niin tuntemattomia nimiä, että mitenkään ne ihmiset osaa niitä äänestää. Joka tapauksessa tilanne on se, että tämä Euroopan unionissa olisi nyt mahdollisuus jonkinlaiseen muutokseen, koska siellä on selvästi konservatiiveen sillä voimilla mahdollisuus saada nyt kannatusta. Taika näyttää, ja ainakin että päästäisiin tämmöisestä turhasta byrokratiasta, ja ennen kaikkea tämmöisestä Brysselin keskusvallasta, jossa siis itsenäiset valtiot, niin kuin Suomi, ei yhä vähemmän voi päättää omista asioistaan. Sehän on ihan hölmöä antaa mahdollisimman paljoissa tai monissa keskeissä asioissa päätäntävalta jonnekin Brysseliin. Aika näyttää nyt ja vaalit on kohta, voidaan niihin palata, mutta miettikää nyt tarkkaan, ketä äänestät. Kiitos teille ja tilata voitte tämän kanavan, ei maksa mitään ja kommentoikaa ja yläpeukkuakin voi näyttää. Kiitos paljon, hei hei!